Kiitoksia ja kiitos Mika introsta ja kiitos edellisille esiintyjille mielenkiintoisista puheenvuoroista, joista me päästään nyt sitten Arin kanssa dynaamisena duona jatkamaan nimenomaan tästä varautumisnäkökulmasta. Ja meidän tosiaan, niin kuin Juha Kaskisen esityksessä kävi ilmi, niin on yhdessä skenaarioitu näitä tulevia 10 vuotta ja mietitty, että mitä sieltä on tulossa. Mutta niin kuin tässä on saatu tänä vuonna huomata, jos jokin on vaikeaa, niin tulevaisuuden ennustaminen oli varmasti skenaariossa, että jonkinlainen pandemia voi tulla, mutta tietenkään me ei tiedetty, että milloin se tulee ja minkälaisena se tulee. No nyt saatiin tämmöinen koronapandemia ja se on vahvistanut joitakin trendejä, joita ehkä osattiin ennakoida ja toisaalta sitten taas on syntynyt ennakoimattomiakin muutoksia. Jos nyt tämän päivän Helsingin Sanomien pääkirjoitusta siteeraan, niin siellä nähtyjen trendien listalla oli etätyön lisääntyminen, jota tietysti tämä koronapandemia on moninkertaistanut sen vauhdin, jolla etätyöhön Suomessa on siirrytty. Jos oikein muistan, niin oliko niin, että 60% suomalaisesta työvoimasta on tehnyt kokonaan tai osittain etätöitä nyt tämän pandemian aikana, mikä on aika huikea määrä. Ja toinen trendi, joka myös oli nähtävissä, mutta joka huomattavasti on vahvistunut, on sitten tämä nettikauppa ja se, miten se muuttaa meidän tapaa tehdä ostoksia ihan päivittäistä tavarakauppaa myöten. Sen sijaan se, mitä ei nähty tässä urbanisoituvassa Suomessa, on se, että Nurmijärvi-ilmiö tekee paluun. Eli ahtaisiin kaupunkiasuntoihin suljetut ihmiset alkaakin haaveilla taas omasta pihasta, on se sitten Nurmijärvellä tai jossakin muualla. Ja toinen odottamaton trendi oli tämä mökkeilyn paluu. Pitkään jo povattiin sitä, että ei nykynuoria enää mökkeily kiinnosta, mutta kas kuinka ollakaan omassakin sosiaalisessa piirissä, niin löytyy aika monta nuorehkoa iloista uutta mäntyharjolaisen tai jonkun muun paikkakunnan alueella sijaitsevan mökin omistajaa. Mutta pyydän siis etukäteen anteeksi, että meidän ennakointiprosessi tässä tulevaisuuden ennustamisessa saattaa mennä ihan pieleen, mutta tämä on valistunut arvaus ja osin tietysti heijastelee jo näköpiirissä olevia trendejä, joita me tässä Arin kanssa lähdetään esittämään. Joo, kiitos ja toivottavasti mun ääni kuuluu. Ja me ajateltiin näin, kuuluu, että Mari. Kiitos. Jotta me ymmärrettä tai jotta me osattaisiin katsoa yhtään tulevaisuuteen, niin meidän täytyisi ymmärtää ja kerrata tätä nykyisyyttä. Eli tavallaan me on tänään tähän mennessä kuultu aika huimia visioita siitä, mitä saattaa tapahtua yhteiskunnan ja talouden kehityksessä ja terveysriskeissä ja ammattitaudeissa ja niin edespäin. Mutta Janin ja mun tehtävä on viedä meitä pikkusen maan pinnalle siinä, että meillä on kuitenkin erilaisia järjestelmiä. No sitten tulee tietysti taas mietittäväksi, että pitääkö näillä järjestelmillä tehdä jotain, että onko se sitä varautumista. Mutta se päivän teema liittyy ammattitauteihin ja ammattitaudit kuuluu vakuutusmielessä tuohon työtapaturma- ja ammattitautivakuutukseen. Ja tässä kuvassa se on laitettu tuohon keskelle. No se ei välttämättä tarkoita sitä, että se olisi suurin vakuutuslaji, mutta se on suomalaisessa käytännössä ensisijainen. Eli se tarkoittaa sitä, että jos jotakin tapahtuu, niin ensin selvitetään, että kuuluuko se tämän vakuutuksen piiriin. No, usein tulee myös mietittäväksi, että kuuluuko se myös liikennevakuutuksen piiriin, ja semmoinen yksi tyypillinen asia voi olla työmatkatapaturmat, joita kumpikin vakuutus joutuu miettimään. No sitten jos se, mitä tapahtuu, työperäinen sairastuminen tai työtapaturma, ei sitten kuulu tuohon työtapaturman ammattitautivakuutukseen, eli siis ei täytä niitä ehtoja, niin sitten ruvetaan miettimään, että kuuluisiko se jonnekin muualle. Mutta Jan, mitä sä sanoisit tästä työeläkevakuutuksen roolista tässä kuvassa?
Joo, siis työeläkevakuutus on tietysti merkittävä, ja niin kuin kauniisti sanoit, että vaikka tuossa tämä työtapaturma- ja ammattitautivakuutus, jota siis sinä tässä meidän duossa edustat, niin on tässä keskellä, niin työeläkevakuutus on tietysti merkittävä. Ja nythän tuo järjestys menee usein niin, että kun henkilö kokee, että sairaus on työperäinen tai että kyseessä on työtapaturma, niin hän ensisijaisesti hakee korvausta tai hoitajaetuuksia sieltä työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksen puolelta. Se prosessi vie oman aikansa ja sitten jos sieltä tulee hylkäys tai korvaaminen jossakin vaiheessa lopetetaan, katsotaan, että on korvattu jotakin vammaa tarpeeksi ja henkilö kuitenkin edelleen kokee olevansa työkyvytön, niin työeläkejärjestelmä, jos henkilöllä on siihen oikeus, eli käytännössä tietenkin useimmiten on, jos hän on ollut myös lakisääteisen työtapaturmavakuutuksen piirissä, poissulkien ne, joilla on aivan lyhyt työhistoria, niin jos hän on työeläkevakuutusjärjestelmän piirissä, niin silloin me ryhdytään tietysti jatkamaan siitä. Ja tässä ehkä jonkinasteinen ongelma on se ajan kuluminen, eli se, että siinä vaiheessa, kun henkilö on tavallaan käynyt sen tiensä loppuun siellä, usein valitusprosessinkin loppuun siellä tapaturmapuolella, niin kun me otetaan koppia tästä työkyvyttömyydestä tai koetusta työkyvyttömyydestä, niin aikaa on menetetty aika paljon. Ja siinä mielessä tämmöinen yhteistyön tiivistäminen voisi olla paikallaan, mutta ehkä me palataan siihen vielä myöhemmin, kun mietitään tätä kehittämistä. Me mietitään ja me mietitään myös kuntoutuksen eroja, mutta katsotaan, mitä meillä on seuraavalla slaidilla. Joo, vähän kertausta. Joo, tämä on nyt niin paljon kertausta, että voidaan ohittaa aika nopeasti, että tuossa Eeva ja Kirsi jo hienosti näytti tämän. Ja se, mihin me nyt vielä palataan, itse asiassa he esitti tämän haasteen, että jos aiheuttaja on biologiset, kemialliset tai fysikaaliset tekijät, pitäisikö olla jotakin muuta. Mutta palataan siihen, mutta seuraava on työtapaturmasta. Tästä ei ole tänään niin kovin paljon puhuttu, mutta se olisi ehkä hyvä ottaa tässä yhteydessä, koska lainsäädäntö on sama, mutta työtapaturmalla ja ammattitaudilla on kuitenkin eroa. Ja noin tiivistetysti työtapaturmassa on se äkillisyys ja odottamattomuus, ja ammattitauti voi sitten taas kehittyä esimerkiksi pitkän ajan kuluessa. Anteeksi, otatko vielä sen? Kiitos. Ja työtapaturmiahan on sitten myös tapaturmat, jotka liittyy niin kuin työn tekoon, työnantajan asialla olemiseen ja niin edespäin ja niin edespäin. Se luettelo on pitkä. Mutta kaiken kaikkiaan, siis meillä pitää olla nämä tapaturmakriteerit, sitten on mietittyä sitä olosuhdetta ja sitten hyvin tärkeä asia on tämä syy-seuraussuhde tai syy-yhteys. No, se pätee myös ammattitauteihin, eli täytyy tulla joku vamma tai sairaus. Mutta tässä oli ehkä nyt nämä keskeiset määritelmät ja katsotaan seuraava. Joo, sen verran ehkä vielä kommentoinari, että tuossa on tuo olennainen ero työeläkevakuutusjärjestelmä on se, että me tutkitaan vain sitä, että löytyykö tai täyttyykö työeläkelainsäädännön mukainen työkyvyttömyyden määritelmä. Meille ei ole tärkeää, mistä se johtuu, paitsi siis, että se on johduttava sairaudesta tai vammasta, mutta tavallaan tämä niin kuin syy-yhteys ei ole samalla tavalla kriittisessä roolissa. Meillä ehkä johtuen siitä, että se järjestelmä ei myöskään ole sieltä ole mikään korvausjärjestelmä toisin kuin tämä lakisääteinen tapaturma tai ammattitauti- ja työtapaturmavakuutusjärjestelmä on. Se oli todella hyvin oleellinen ero ja itse asiassa useimmat korvauskiistathan työtapaturmaan tai ammattitautipuolella liittyy siihen, että vakuutettujen ihmisten ihan luonnollisesti on erittäin vaikea ymmärtää sitä syy-osuutta ja syy-yhteyttä ja näitä tekijöitä. Mutta tosiaan näistä korvauksista, kun me ollaan nyt sitten työtapaturma- ja ammattitautilaissa, siellä on päiväraha, siellä on tapaturmaeläke, eli siis se päiväraha muuttuu eläkkeeksi vuoden kuluessa, ja näitä voi tulla sitten myös osakorvauksena. Sitten on erilaisia muita korvauksia,
hoitotukea, vaatelisää ja niin edespäin. Näin. Mutta kuntoutus, se on hyvin oleellinen juttu. Ja se on sekä ammattitaudeissa että tietysti työtapaturmassa hyvin oleellinen juttu. Ja joka laissahan on vähän erilainen määritelmä. Mutta ammatillinen kuntoutus on keskeistä, mutta lääkinnällinen kuntoutus on myös mahdollista. Ja nämä kuntoutuskirjat on hyvin laajat, mutta ne on vähän erilaisia kuin työeläkkeessä, eikö olekin? Kyllä. Kyllä, se todellakin on. Ja tämä järjestelmien, tavallaan niin kuin nämä on tietysti rinnakkaisia, ne ui toistensa lomaan, niin se erilaisuus on varmasti vakuutettujen näkökulmasta usein hämmentävää. Ja yhteistyötä toivoisi tehtävän tähän kuntoutusteemaan, kun pohditaan sitten myöhemmin vielä, kun nyt tässä käydään läpi nimenomaan sitä, että mikä se nykyjärjestelmä on, ja miettää sitä tulevaisuuteen varautumista, nimenomaan tuo kuntoutus ja sen tehostaminen sillä tavalla, että me saadaan nämä eri kuntoutusjärjestelmät pelaamaan paremmin yhteen, on todella keskeistä, kun mietitään sitä tulevaisuuteen varautumista. Mennään eteenpäin. Tässä on hyvin mielenkiintoinen TVK-kalvo, joka tuo esille nämä työtapaturma- ja ammattitautilain perusteella tulevat ansionmenetyskorvaukset. Ja tässä kannattaa kiinnittää huomiota tuohon vuosipäivään, tai itse asiassa lähdetään liikkeelle tuolta palkasta, niin te huomaatte, että se korvaustaso pysyy erittäin korkeana tuossa koko ajan. Ja myös tuolta 65-vuotispäivän jälkeen, jos ollaan pysyvällä täydellä tapaturmaeläkkeellä, niin korvaustaso suhteessa siihen vuosityöansioon, eli tavallaan palkkaan, niin se on edelleenkin huomattava. Tässä on se ongelma, voidaan esittää kysymys, että onko tämä liian erilainen kuin muissa vakuutuksissa? Niin, se on hyvä kysymys, koska tässä syntyy tietynlainen, jos nyt saa luvan sen verran kyyninen olla, niin tietynlainen insentiivi, jos mahdollista, niin pyrkiä joku tietty tapahtuma tai työkyvyttömyys viemään sinne työtapaturma- ammattitautilainsäädännön mukaisen korvauksen piirille, koska tuo työkyvyttömyyseläke sitten taas työeläkejärjestelmästä jää kyllä pysyvästi matalammalle tasolle, kun tuo 65-vuotispäivänkin jälkeinen tapaturmaeläke on, puhumattakaan tietenkin siitä, että kuinka suuri ero, jos ajatellaan sitä jaksoa, kun työnantajalla ei ole enää velvollisuutta maksaa työehtosopimuksen mukaista palkkaa, vaan siirrytään Kelan sairauspäivärahoille, niin se ero tähän tapaturmapäivärahaan tai kuntoutusrahaan on tietenkin huomattava. Sitä huomattavampi, mitä korkeammat tulot on, koska tuo sairauspäivärahajärjestelmä on vahvasti regressiivinen, eli suurista tuloista saa pienemmän suhteellisen osuuden sairauspäivärahaa kuin pienistä tuloista. Näin se on. Mennään eteenpäin. Tästä palataan tähän ensisijaisuuteen, eli tosiaan tässä näitä keskeisimpiä järjestelmiä hyvin tiivistetysti yhdessä kuvassa. Eli meillä on, jos me ajatellaan suhteessa työtapaturmaan, se on se ensisijainen. No, sitten me katsotaan tämä liikennevakuutus, miten se kuuluu tähän asiaan. Tuleeko esimerkiksi joku lisäkorvaus työmatkan liikennevahingoista niin edespäin. Näin. Ja sitten meillä on nämä muut vakuutukset, joissa ne eläketasot erityisesti on matalampia. Mutta tosiaan tämä asia on nyt käyty läpi, niin mennään vaan eteenpäin, niin päästään tulevaisuuteen. Nykytilasta tämmöinen ehkä viimeisin yhteenveto on se, että jos me ajatellaan ammattitauteja ja sitten tätä vakuutusjärjestelmää, niin ammattitaudit kustantaa ehkä noin 90
miljoonaa euroa vuodessa, ja sitten tämä koko työtapaturmajärjestelmä on ehkä noin 600 miljoonaa. Ammattitaudit on siitä ehkä noin siis kuudes osa. Ja se ammattitautien korvausten rakenne on vähän erilainen kuin työtapaturmissa. Siellä ammattitaudeissa on jonkun verran enemmän työkyvyttömyyden korvaamista, ja sitten työtapaturmissa tulee taas enemmän hoitokuluja ja tämmöisiä asioita. Eli se johtuu niiden asioiden erilaisesta luonteesta, eli työtapaturmien hoito voi olla hyvin kallista, ammattitautien hoito ei välttämättä ole, tietysti niiden tutkiminen maksaa. Mutta tosiaan se, mitä meidän on yhdessä jatkossakin mietittävä, on se, että miten se työtapaturmavakuutuksen perusta toimii nykyajassa. Eli näissä edellisissä esityksissä tuli hyvin selvästi esille, että nämä työelämän toimintatavat ja rakenteet ja ympäristöt, ne on niin kuin erilaisia kuin siihen aikaan, kun tämä vakuutusjärjestelmä on luotu. Eli tämä vakuutusjärjestelmä on hyvin vanha. Ja sitten vielä ne sairaudet, jotka tulee työeläkejärjestelmässä esille, ne on jotain muuta kuin työtapaturmassa. Jan, mitkä sairaudet teillä tulee voimakkaimmin esiin? Joo, kieltämättä ero on radikaali. Nythän yleisin työkyvyttömyyseläkkeen syy, ja tässä työkyvyttömyyseläkkeellä tarkoitetaan myös määräaikaisia ja osa-aikaisia työkyvyttömyyseläkkeitä, niin nyt viime vuonna ensimmäistä kertaa yleisin syy kautta koko linjan on mielenterveyden häiriöt ja tuki- ja liikuntaelinsairaudet, joka oli se aikaisempi. Ykkössijan haltija putosi nyt sitten kakkossijalle, tosin ero ei ole suuri. 33% työkyvyttömyyseläkkeelle siirtyneistä siirtyi sille mielenterveyden häiriöiden vuoksi ja 31% tuki- ja liikuntaelinsairauksien vuoksi. Eli nämä kaksi suurta dominoi tätä työkyvyttömyysmarkkinaa, jos niin rohkenen sanoa, yli 60% kaikista työkyvyttömyyseläkkeet. Sen jälkeen sieltä tuleekin erilaiset vammat, eli nimenomaan siis ne vammat, jotka ei kuulu sinne teidän järjestelmän, eli työtapaturmapuolen korvattaviksi tai sitä kautta korvattaviksi. Ja sitten tulee neurologiset sairaudet ja sydän- ja verisuonisairaudet, mutta niiden molempien osuus, itse asiassa myös noiden tapaturmien osuus, on semmoista 6-7% luokkaa kaikista työkyvyttömyyseläkkeistä. Eli mielenterveys ja tule on ne syyt, jotka suomalaisia työkyvyttömyyseläkkeelle vie, voisi yksinkertaistaa. Joo, kiitos. Eli me huomataan, että tässä on kyllä aika erilaiset spektrit, jotka aiheuttaa miettimistä. Mutta sitten on yksi toimija, josta me ei ole nyt vielä puhuttu, on työterveyshuolto. Eli ammattitauti mielessä sehän on ihan äärimmäisen oleellinen. Eli jos ammattitauteja halutaan tunnistaa, tai ammattitautiepäilyjä, niin se on hyvin pitkälle kiinni siitä, että mitkä on työterveyshuollon toimintaedellytykset ja mitkä on työterveyshuollon kehityssuunnat, kun sosiaali- ja terveydenhuoltoa uudistetaan. Eli se on erittäin suuri kysymys, mutta siitä voisi varmasti järjestää oman seminaarin, ja varmaan niitä vielä tuleekin. Mutta tosiaan nyt jos palataan tähän ammattitauti- ja työtapaturmajärjestelmään, niin sille voi tulla haasteita. Ja yksi haaste, jota on kovasti odotettu, mutta sitä ei ole vielä tullut, on jonkinlainen uusi asbesti-ilmiö. Eli se periaatteessa olisi näin, että meillä olisi joku hyvin yleinen tekijä tai altiste, jota yleisesti esiintyy työelämässä, ja sen haitallisuutta ei tiedetä. Ja se tiedetään sitten vasta pitkällä viiveellä, vähän niin kuin liian myöhään. Ja tämä asbesti-ilmiöhän oli sellainen. Mutta sitä asbesti-ilmiöstä on kyllä opittu
Eli vakuutusjärjestelmä on siihen varautunut. Mutta monia muita ilmiöitä voi tulla esiin, johon se vakuutusjärjestelmä ei ole varautunut. Esimerkiksi se, että laajennetaanko me ammattitautikäsitteitä. Mutta tosiaan, Jan, ole hyvä. Joo, sen verran kommentoin vielä tätä kohtaa, että mehän on odotettu ja osin pelätty varovaisuusperiaatteen mukaisesti muun muassa nanomateriaaleja ajateltu, että ovatko ne se uusi asbesti. Mutta täytyy sanoa, että no, tietysti koronan jalkoihin jäänyt melkein mikä tahansa muu, niin näyttäisi nyt kertyneen tutkimustiedon pohjalta siltä, että onneksi näistä nanomateriaaleista ei sitä uutta asbestia näin ammattitautimielessä ole tulossa. 3D-printtausta jossain vaiheessa pohdittiin kovin ja mitä se tarkoittaa, kun nämä printerit sijaitsevat siellä työtiloissa tai joillakin ihmisillä jopa kotona. Mutta näyttäisi myös siltä, että sekään ei tule olemaan samanlainen myöhään laukeava pommi, niin kuin tämä asbesti on ollut. Toivottavasti sellaista ei tulekaan, mutta etukäteen kaikkea ei tietenkään pysty näkemään. Mutta niin kuin sanottu, on tuosta asbestista opittu kyllä niin paljon, että se tapa, millä uusia teknologioita otetaan käyttöön, on kyllä huomattavasti varovaisempi kuin menneenä vuosikymmeninä. Ja tosiaan tämä on aihe, jota jo Eva ja Kirsi tuossa ansiokkaassa esityksessään sivusi, eli toimiiko tämä meidän nykyinen sopimuspohjainen ammattitaidon määritelmä enää tulevaisuudessa. Ja määritelmä vaihtelee jonkin verran maittain, johtuen juuri siitä, että nämä ei ole mitään absoluuttisia totuuksia, vaan lainsäädännössä ja erilaisissa yhteiskunnallisissa sopimuksissa määriteltyjä asioita. Tällä hetkellä siellä on taustalla oltava se biologinen, kemiallinen tai fysikaalinen tekijä ja sitten siihen liittyvät muut edellytykset, toisin sanoen, että se sairaus on aiheutunut todennäköisesti pääasiallisesti tästä tekijästä. Kun taas sitten näitä kognitiivisia tai psykososiaalisia haittoja, jotka toki voi vaikuttaa ihmisen työkykyyn ja tietenkin terveyteen, ei toistaiseksi hyväksytä ammattitaudeiksi. Ja onko se edes mahdollista ilman, että me samalla murennettaisiin koko tämän järjestelmän perusteet? Ja sanon näin siksi, että nimenomaan tämä kognitiiviset, psykososiaaliset haitat tai vaikkapa nyt sitten niistä seuraavat mielenterveyden häiriöt tai seuraavaksi tai on arvioitu, että nämä mielenterveyshäiriöt olisivat jossakin määrin työhön liittyviä, työperäisiä, niin jos ne korvattaisiin, niin luhistaisiko se tämän järjestelmän sitä kautta, että niitä on niin paljon, niin kuin tuossa äsken kävi ilmi, yleisin työkyvyttömyyseläkkeen syy tällä hetkellä ovat mielenterveyden häiriöt. Ja mielenterveyden häiriöistä me taas tiedetään, että ne on pääosin monitekijäisiä, ne harvoin aiheutuu vain yhdestä tekijästä, varsinkaan yhdestä työperäisestä tekijästä. Niihin vaikuttaa perimä, ihmisen aiemmat kokemukset, muu tilanne, mitä ja miten pystyttäisiin arvioimaan se, että onko tämä sairaus nyt sitten todennäköisesti pääasiallisesti työperäisen kognitiivisen kuormituksen tai psykososiaalisen kuormituksen aiheuttama. Ja sitten on vielä se tekijä, että mikä tämä niin kuin subjektiivinen haitan kokemus on, koska sekin vaihtelee todella paljon. Olen nyt täällä työeläkejärjestelmässä usein ihmetellyt, kun näitä ihmisten hakemuksia, niihin liittyy lääkärilausuntoja lukee, että kuinka onkin niin, että joku tuntuu selviävän ihan mistä vaan ja toinen taas luhistuu asiasta, joka ainakin näin ulkopuolisen arvioimana vaikuttaa yleisesti skaalaten melko vähäpätöiseltä. Ja tässä se kysymys kuuluukin, että tavallaan vaikka on ymmärrettävä, että työelämä muuttuu ja kuormitustekijät muuttuu, onko mahdollista tämän nykyjärjestelmän puitteissa kuitenkaan siirtyä siihen, että nämä mielenterveysperusteiseen työkyvyttömyyteen johtavat syyketjut otettaisiin tänne tapaturma- ja ammattitautilainsäädännön ja siihen liittyvien korvausten piiriin. Kansainvälisesti tässä on oltu varmaan näistä mainitsemistani syistä johtuen hyvin konservatiivisia. Tanska taitaa olla yksi niitä harvoja maita, jotka on ottanut tämmöisen psyykkiseen järkytykseen, traumaperäisiin tapahtumiin liittyvät sairastumiset, kuten traumaperäisen stressihäiriön, tämän järjestelmän korvausten piiriin. Ja tokihan se meilläkin tietyillä tiukoilla edellytyksillä
on siellä korvattavien tapahtumien piirissä, mutta että ammattitautina mielenterveyshäiriö ei Suomessa ole tällä hetkellä mahdollinen. Mitä tuumit, Ari, tästä? Erittäin hyvää pohdintaa. Eli tämähän on kaiken kaikkiaan hyvin laaja yhteiskunnallinen ja sosiaalinen ja poliittinen kysymys. Ja ihan käytännössä sitä joudutaan varmaan miettimään sitä, että esimerkiksi, että onko jotakin tiettyjä työhön liittyviä seikkoja, tapahtumia, joiden pitkittyminen aiheuttaa jonkun sairaustilan, esimerkiksi masennuksen, voiko se tulla korvattavaksi. Mutta tässä voisi ottaa sen esille, että miten sitä suomalaista järjestelmää tai sanotaan lainsäädäntöä säädetään. Eli sosiaali- ja terveysministeriön vetämänä ajoittain tarkastellaan lainsäädäntöä, ja tässä tapauksessa se on sitten se työtapaturma- ja ammattitautilaki ja siihen liittyvä ammattitautiluettelo. Ja ministeriö käyttää erilaisia asiantuntijatahoja ja työelämän osapuolia niin edespäin. Eli siinä on yleensä sellainen, niin kuin hyvin laaja osaaminen näiden taustalla, ja sitten siitä täytyy päästä sitten tällaiseen yhteiskunnalliseen sopimukseen. Eli mihin asti voidaan laajentaa, mitä seikkoja, millä edellytyksillä ja miten niistä kustannuksista selvitään. Eli näin se sitten suunnilleen tulee tapahtumaan. Itse en osaa ennustaa sitä, että milloin seuraavan kerran avataan niitä perusteita. Mutta mennään eteenpäin. Ihan toiseen aiheeseen tässä parin kalvon ajaksi, siis todellakin työterveyshuolto on tärkeä tekijä tässä työeläkevakuutuksen ja työtapaturmavakuutuksen ohella. Ja nämä järjestelmät, niin kuin vakuutusjärjestelmät, on vanhoja ja näin. Ja tosiaan, kun se työelämä muuttuu, alun perin on mietitty vain lähinnä näitä fyysisiä riskejä, esimerkiksi ammattitautien tapauksessa se olisi fyysisiä, kemiallisia ja niin edespäin riskejä. Ja sen lisäksi meillä on ollut perinteinen työ, työpaikka, työsuhde, ne on hyvin konkreettisia asioita. Eli ne on niin kuin kaikki osoitettavissa, että tuossa on työ, tuossa on altista, tuossa on työpaikka. Mutta tulevaisuus ei ole pelkästään tätä. Mutta sitten se, mikä me nyt jo tiedetään, on se, että sairauksia riippumatta siitä, onko ne tavallisia sairauksia vai ammattitauteja ja vammoja, mitä tahansa vammoja, niin meidän tulisi keskittyä niiden ehkäisemiseen. Eli se on niin kuin paljon järkevämpää kuin hoitaminen ja korvaaminen, mutta osittain käytännöt, osittain lait estää esimerkiksi vakuutuslaitoksia investoimasta hyvin voimakkaasti sinne preventioon. Eli vakuutuslaitokset investoivat tietysti siihen hoitoon ja kuntoutukseen, ja siinä on koko ajan kehitetty, mutta erittäin mielekästä ja kustannustehokasta olisi keksiä lisää keinoja, millä me tehostetaan preventiota. Ja tavallaan tähän tulee niin kuin henkilökohtaiset tekijät, riskikäyttäytyminen ja niin edespäin, erilaiset tekniset kehitysasiat esimerkiksi liikenteessä, työturvallisuudessa, ammattitautitapauksissa tietenkin, miten hallitaan niitä altisteita niin edespäin, miten niitä tunnistetaan. Näin. Eli joihinkin asioihin on helpompi vaikuttaa ja joihinkin on vaikeampi. Tähän liittyen, Ari, mitä olet mieltä, kun katsoin näitä ammattitautitilastoja, niin siellä tämä meluvamma keikkuu melko korkealla huolimatta siitä, että jo pitkään on tiedetty se, että tietynlainen melualtistus johtaa kuulon heikentymiseen, ja siitä huolimatta varmaan meillä kaikilla on arkikokemus, ja ihan tässä nyt en edes mainitse, miten itse moottorisahailen tuolla mökillä tai muuta, no, moottorisahailessa tulee ehkä käytettyä kuulonsuojaa, mutta ruohonleikattis ei, vaikka tiedän, että pitäisi, mutta kun tuolla kadulla kulkee ja katsoo rakennusmiehiä, niin aika monella siellä keikkuu ne kuulonsuojaimet kypärän päällä samalla, kun ne ihan nopeasti tästä nyt vaan laikalla katkaisee jonkun laatan tai muuta. Niin miten saat ihmiset
onko se mietitty, että miten ihmiset saataisiin käyttäytymään sillä tavalla, että riski on mahdollisimman pieni? Tämä nyt on vain yksi esimerkki, tämä meluvamma, mutta se on niin arkinen tavallaan, jota näkee koko ajan, että sitten tulee aina pohdittua, että voisiko tuossa niin kuin jollakin valvonnalla tai sanktioilla tai korvauksia säätämällä sitten vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen. Miten te olette pohtineet sitä siellä vahinkovakuutuksen puolella? Joo, tärkeitä pointteja. Yksi asia on varmasti esimerkki. Eli tavallaan jos sit lähtee siitä, että miten nuoremmat ikäluokat tulee oppilaitoksiin ja valmistuu työelämään, ja minkälaista esimerkkiä he sitten näkee työelämässä, että mikä siellä on sitten se kulttuuri. Eli kaikki noi mainitut vaikuttaa varmasti. Eli periaatteessa kyllä ehkä positiiviset ajurit vaikuttaa enemmän kuin sanktiot, mutta sillä lailla työelämä tietenkin on raadollista. Eli jos työnantajille asetetaan sanktioita siitä, että jotkut turvallisuusasiat ja muut ei ole hoidossa, ja niillä sanktioilla on taloudellinen vaikutus, niin kyllä niillä tietysti on tehoa. Joo. Hyvä, jatketaan. Mutta vielä siitä kehityksestä, niin mitä nyt tapahtuu? Eli siis erilaisia työkyvyttömyyttä ennaltaehkäiseviä toimintamalleja mietitään innokkaasti vakuutussektorilla, työterveyshuollossa. Tähän liittyy työhyvinvointi, tähän liittyy vaikuttavuuden mittaaminen ja edelleen se, että vaikka lainsäädännöllisesti työeläke- ja vahinkovakuutusyhtiöt on pidetty aika tiukasti erillään, niin kuitenkin tullaan lisääntyvästi miettimään tällaisia paketoitavia kokonaisratkaisuja, tällaisia yhden luukun asioita, joilla pyritään vaikuttamaan työhyvinvointiin, terveyteen, työkykyyn, koska on herätty siihen, että se ei ole pelkästään yhden vakuutusjärjestelmän asia, vaan jos toinen vakuutusjärjestelmä vetää sitä hyvin eteenpäin, niin toinen hyötyy siitä ja kaikki hyötyy kaikesta ja niin edespäin. Ja työnantajat ja vakuutetut tietenkin myös. Eli tämä on ehkä nyt tämmöistä jo selvästi näkyvää tulevaisuutta ja osin nykyisyyttä. Hyvä, ja 10 vuotta kuluu kovin nopeasti, kun katsoo tänne vuoteen 2010, kuinka nopeasti sieltä tultiin tähän vuoteen, niin yhtä nopeasti mennään sitten vuoteen 2030. Mutta sitten kun mietitään tosiaan, mikä siellä tulevaisuudessa muuttuu ja mitä siihen tulisi varautua, niin asia, joka tosiaan tuli tuolla aikaisemmin esille, on nimenomaan tämä etätyö, jota koronapandemia on tsunaminomaisesti lisännyt Suomessa, mutta joka trendi oli toki näkyvissä jo pitkään. Ja etätyö tosiaan on yhä useamman arkea, siihen liittyy sitten se, että se sekoittaa työntekopaikan kotiin, eli vapaa-ajan viettopaikkaan, ja se sekoittaa myös työnteon ja omat tekemiset, eli se työn ja vapaa-ajan välinen raja-aita myös näin työtapaturma-ammattitauti mielessä hämärtyy, kun ollaan siinä samassa ympäristössä, jossa altistutaan samoille tekijöille, jotka siellä kotona sitten on. Ja muun muassa sitten toi ergonomia tuli aikaisemmin mainittu. Ja sehän on toki niin, että nyt jos puhutaan sellaista etätyöstä, jossa on varsinainen etätyösopimus, eli se koti on määritelty työntekopaikaksi, niin toden totta se vastuu myös siitä ergonomiasta sinne ulottuu. Miten se käytännössä toteutuu ja kuinka moni haluaa saada kotiin jotain ihania konttorikalusteita, on sitten oma lukunsa. Ja tämä on minusta pohdittava, koska on selvää, että jos etätyötä tehdään ihan tässä massiivisessa määrin niin kuin nyt, niin se ergonomia tulee kyllä korostumaan ja siitä johtuvat tai sen puutteesta johtuvat tuki- ja liikuntaelinsairaudet tulevat tulevaisuudessa näkymään ihan selkeästi. Vaikuttaa se epäsuorasti semmoisenkin tekijä, että liikkuminenkin jää vähän vähäisemmäksi, kun näitä työmatkoja ei sitten enää tule. Eli minusta on ilman muuta selvää, että etätyön lisääntyminen aiheuttaa tarpeen tarkistaa, uudistaa lainsäädäntöä, päivittää sitä niin, että se toimii paremmin ja nämä vastuurajaukset on nykyistä selkeämmät, vaikka ne toki siellä TYTALin, eli tämän työtapaturman ammattitautilain uudistuksessa on pyrittykin ottamaan huomioon. Eli tämä on yksi keskeinen trendi, joka suorastaan pakottaa meidät muuttamaan nykyisiä toimintatapojamme ja määrittelemään asiat nykyistä
tarkemmin. Se on juuri näin. Eli tämä koronatilanne toi tämän etätyön voimakkaasti esille, ja tuosta Janin mainitsemasta Tytäl-uudistuksesta huolimatta siellä on edelleenkin semmoisia hankalia rajanvetokohtia, jotka nyt varmaan tulee korostumaan, kun hyvin suuret ihmismäärät on pääsääntöisesti etätyössä. Ja se on ehkä semmoinen pienempi asia kuin se, että mietitään hyvin laajasti sitä, että missä määrin lainsäädäntöä avataan uusille ammattitautien aiheuttajille, esimerkiksi psykososiaalisille. Mutta tämä jää nähtäväksi, mutta tuo on erittäin tärkeä kysymys. Kyllä, Ari, huomaan, että kyllä, meillä on nyt tänne 7 minuuttia aikaa, jos tuossa kelloa, niin katson, että olemme. Täytyy ehkä hieman hopulla tuossa näitä muutamia asioita tarkastella. Ikääntyminen tuli tosiaan tuolla aikaisemmin jo ilmi, se on fakta. Suomessa väestöpyramidi on muuttunut, niin kuin noista kuvista, jonka näkee se hyvin näköisää joulukuusista, muuttunut tuhkauurnaksi ja tällä hetkellä vaikeastaan tulevaisuudessa, niin se näyttää mielestäni lähinnä kuppikakulta, eli leveämpi sieltä ylhäältä kuin alhaalta. Ja tämä on työvoiman ikääntyminen on fakta, sitä me on haluttu, se on hyvä asia, vanhuseläkkeelle siirtyminen on noussut. Ja kysymyksenä, johon pitäisi varautua, voi tarkoittaa sitä, että työ- ja työmatkatapaturmien riski lisääntyy, kun valitettavasti on toki niin, että ikääntyneen ihmisen tasapaino, kyky sopeuttaa nopeisiin muutoksiin, korjata asentoa, ei ole ihan samaa luokkaa kuin nuoremmilla, vaikka tietysti sitten taas kokemus tuo riskin ymmärrystä välttää tarpeettomia riskejä. Ja toinen asia, joka tulee väijämättä mieleen, on se valitettava fakta sekin näin ikääntyvänä miehenä, että sama vammaenergia aiheuttaa ikääntyneelle tyypillisesti suuremmat vammat ja toipuminenkin on vielä hitaampaa. Ja kysymys kuuluukin sitten se, että miten nämä meidän järjestelmän kustannukset tulee tähän reagoimaan. Itse ajattelen, että ne tulee väijämättä lisääntymään ja heijastumaan sitten myös maksuihin, joita työnantajat maksaa ja jotka tavallaan näitä työn väijämättömiä sivukuluja. Joo, näin. Eli ne on ne nuoret miehet, joilla on se suurin riski, mutta nuoria miehiä ei ole kovin paljon, jolloin tämä suurin joukko on sitten ikääntyvät. Ja tosiaan se, että se sairauksista vammoista toipuminen ei ole niin yksioikoista. Tämä on varmasti juuri näin. Niin, siitä päästäänkin sujuvasti, Ari, tähän maksupohjan murenemiseen. Mites meidän maksupohja kestää? Joo, eli tavallaan käytetään semmoisia käsitteitä kuin palkkasumma, eli työtapaturman puolella. Eli tosiaan, mitä sitten tehdään, jos kysymyksessä ei olekaan se perinteinen ihmistyövoima, eli tavallaan työnantajien ja yritysten rahat ei menekään palkkoihin, vaan enemmän niihin investointeihin, ja niiden investointeihin liittyvät systeemit sitten tekee ne asiat näin. Eli tavallaan vaikka olisi paljonkin toimintaa, niin palkkaa ei liity, niin miten tämä liikut, niin miten tämä maksupohja järjestetään. Eli tästä voi tulla yksi mietittävä asia. Joo, pitääkö me laittaa robotit maksamaan solidaarisuusveroa? Joo, niillä annetaan välillä nimiäkin. Esimerkiksi meidän yhtiössä on kuullut, että niillä on jotakin nimiä. Niin niillä taitaa mukamilla olla, niin on meilläkin. On jatkojaakkoa ja muita tahtavia. Joo, toinen asia, jota myös tuossa aiemmin sivuttiin noissa tulevaisuuden trendeissä, on maahanmuutto. Se on väijämätöntä ja se on meille tarpeen, mutta samalla se tulee haastamaan myös työturvallisuuden siinä mielessä, että ihmiset tulee hyvin erilaisista työkulttuureista ja eivät välttämättä puhu sujuvaa suomea. Mikä täytyy ottaa sitä huomioon, kun mietitään, että miten me sitten se työsuojelu ja turvallisuus toteutetaan siellä monikielisellä, monikulttuurisella työpaikalla. Tarvitaanko monta versiota käyttöturvallisuustiedotteesta vai selvitäänkö kuvilla, niin kuin joissakin maissa olen nähnyt toimittavan, eli kaikki olennaiset työturvallisuus
ohjeet ei olekaan tekstiä, vaan ne on kuvia. Ja samaten se tulee heijastumaan myös tämän kuntoutuksen puolelle, kun puhutaan nimenomaan ammatillisesta kuntoutuksesta. Jos kielitaito on vähäinen, pohjakoulutus Suomen olosuhteisiin niukka, niin on aika vaikea miettiä sitä, että miten henkilö, joka ei selviä enää fyysisesti kuormittavassa työssä, jota hän on ehkä tehnyt, niin miten me kuntoutamme hänet takaisin työelämään niin, että hän selviytyy siitä kevyestä toimistotyyppisestä työstä, johon hänellä sitten työkykyä olisi vielä jäljellä. Itse näen tässä ison haasteen ja myös riskin siihen, että työkyvyttömyyskustannukset tulee nousemaan, jos me emme tähän pysty nopeasti kehittämään parempia ratkaisuja, joka meillä nyt on. Osiaan se liittyy tietysti myös siihen, jos puhutaan varsinaisesta maahanmuutosta, niin siihen, kuinka hyvin me ollaan kotouttamaan. Ja nyt kun näitä hakemuksia lukee, niin tietyllä tavalla masentavaa on se, että meillä on ihmisiä, jotka on ollut Suomessa 20-30 vuotta, mutta jotka puhuu suomea aivan auttavasti. Ja tässä meillä on kyllä niin kuin iso haaste, miten kotouttaa ihmiset siten, että he omaksuvat paitsi paikallisen työkulttuurin normeineen, niin myös sitten katsovat perustelupsi opetella suomen kielen täällä asuessaan, täällä ollessaan. Jatketaan tuosta seuraavana sen, että me myös jo sivuttiin, eli kilpailu on globaalia. Nämä tästäkin järjestelmästä, hyvää tarkoittavasta tarpeellisesta järjestelmästä aiheutuvat kulut heijastuvat suomalaisen työn kustannuksiin ja sitä kautta heijastuu täällä tehtyjen tuotteiden ja palveluiden kustannuksiin. Onko meillä varaa näihin kustannuksiin vai voiko käydä jopa niin, että globaali kilpailu ja kustannusten vertailu tuo painetta pudottaa kustannuksia myös työtapaturmavakuutuksen osalta. Ja niitä kustannuksia voi pienentää vähentämällä ammattitauteja ja työtapaturmia, mihin on tietenkin ansiokkaasti pyritty, mutta myös ehkä niin kuin työntekijän kannalta murheellisemmalla tavalla heikentämällä tuota korvausten määrää, tasoa, sitä huikeata valikkoa, joka tuossa alussa näytettiin. Haluatko Ari lyhyesti kommentoida tätä? Joo, meillä taitaa olla seuraavassa kalvossakin siitä jotakin. Eli sehän on suuri poliittinen kysymys. Eli tavallaan tämä työtapaturmajärjestelmän parempi korvaustaso lähtee sieltä vahingonkorvausajattelusta. Ja sillä järjestelmällä on paljon etuja, se on hieno järjestelmä, sieltä tulee todella hyvät kuntoutusedut ja niin edespäin. Mutta sitten se on ihan vääjäämättä näin, se on vaikea kysymys meille kaikille. Eli onko nämä järjestelmät liian erilaisia? Ei me sanota, että niiden pitäisi yhdistyä. Mutta jollakinlaista lähentymistä varmaan olisi hyvin mielekästä tutkia. Mitä se sitten käytännössä sitten tarkoittaa? Ja voiko sitten olla sekin raadollinen riski, että joku kansainvälinen globalisaatio, kilpailuriski todella niin kuin ajaa siihen, että työvoiman kustannuksia pienennetään ja miten se sitten tapahtuu? Toivottavasti näin ei tarvitse tehdä. Mutta tavallaan tämä korona-aikahan on opettanut sen, että monenlaista varautumista täytyy tehdä, niin tämä on nyt ehkä yksi sellainen asia, jota meidän on mietittävä, että jos tulee hyvin tiukkoja paikkoja, voiko näitä järjestelmiä jollakin lailla paremmin sovittaa yhteen, miten se tapahtuu. Kyllä. Meillä ei ole siihen hyvää vastausta. Ei todellakaan, ja niin kuin nämä, mitä tässä nyt ehdotetaan, tämä on todella pohdiskelua eikä mitään ehdotuksia, että me nyt olisi tässä Arin kanssa ajamassa eteenpäin, mutta kun pitää hakea vaihtoehtoja, niin nämä on tietysti vääjäämät asiat, jotka tulee siinä mieltä. Kuntoutus tuossa puhuttiinkin jo aikaisemmin ja todettiin, että Suomen kuntoutusjärjestelmä sinänsä toimii monissa tilanteissa hyvin, mutta sen ongelma on hajanaisuus. Meillä on todella monta toimia sosiaali- ja terveydenhuollossa, joilla on omat vastuualueensa ja aina näin ei sujuvasti nivoudu päällekkäin, vaan ihminen saattaa pudota rakoihin siellä järjestelmien välissä pitkäksikin aikaa. Ja aika on monesti työkykyä. Meillä ei ole varaa menettää aikaa ja antaa vuosien tai kuukausien ja vuosien kulua odoteltaessa sitä, että ihminen siirtyy yhden järjestelmän piiristä toiseen tai oikeastaan niin, että yksi järjestelmä ei tiedä, että toinen ihminen ei enää ole toisen piirissä. Ja
ei osaa ottaa koppia tai ei tiedä ottaa koppia sitten tästä kuntoutettavasta. Ja se tulikin tässä jo todettua, että sekä tämän tapaturma- että liikennevakuutuslaitosten yhteistyötä, työterveyshuollon, maakuntien, sosiaali- ja terveydenhuollon, Kelan ja työeläkelaitosten kanssa on vahvistettava. Maakunnat ottaa tuossa vähän ennakkoa, toistaiseksi se on nimenomaan kuntien vastuulla tuo, mutta tulevaisuutta ennakoiden nähdään kuitenkin se, että tuohon suuntaan ollaan menossa, että noin sosiaali- ja terveydenhuollon järjestäjät kyllä tulevat kasvamaan. Mutta tämä yhteistyö, tiedonvaihto on tässä aivan kriittistä, myös se, että kokoonnutaan tiukasti yhdessä sen kuntoutettavan ja hänen ongelmansa ympärille, toki häntä kuullen, hänet osallistaen, niin se on se tapa, jolla me päästään nykyistä parempiin tuloksiin. Työkyvyttömyysluvut kaiken kaikkiaan Suomessa, vaikka ne on kehittynyt pitkään myönteisesti, on kuitenkin kansainvälisesti verraten aika korkealla tasolla. Ja tähän lienkin hyvä lopettaa ja samalla pyytää anteeksi pientä ajan ylitystä tässä vaiheessa. Kiitos kovin teille mielenkiinnosta. Kiitokset kaikille. Psykososiaalisten rasitteiden osalta on eräs haaste se, että säädökset keskittyvät yksilöön. Pitäisikö myös tapaturmavakuutuspuolella fokusta jatkossa osittain siirtää tarkastelemaan työpaikan psyykkisiä sairastumisia kokonaisuutena? Heikki Frilander vissiin TTL:stä on esittänyt kysymyksen. Erittäin vaikea kysymys, mutta ajankohtainen kysymys. Eli tavallaan puhutaan yksilöistä, puhutaan kokonaisuudesta, puhutaan työpaikasta ja näistä erilaisista rajanvedoista ja miten ne määritellään, että mitkä asiat lähtee yksilön sisältä, mitkä lähtee työympäristöstä, mitkä lähtee kotiympäristöstä tai muualta. Mä luulen, että käytännössä tässä tulee tapahtumaan niin, tietysti jos joku STM:n edustaja linjoilla voi tietää sen tarkemmin, että jossakin vaiheessa varmaan tulee uusi asiantuntijaryhmä miettimään näiden psyykkisten ja psykososiaalisten asioiden mahdollista korvattavuutta tai ei-korvattavuutta. En tiedä, tuleeko sellaista tai milloin, mutta melkein voisi ehdottaa, että se arviointi on hyvä varmaan päivittää jossakin vaiheessa. Joo, lyhyesti kommentoin. Nythän tietenkin nämä tekijät on tunnistettu kuormitustekijä, ja me tiedetään, että ne aiheuttaa tai vaarantaa terveyttä, ne vaarantaa työkykyä, mutta tämä niin kuin nykyisen ammattitaitolainsäädännön vaatimukset siitä syy-seuraussuhteesta ja todennäköisyydestä ja pääasiallisuudesta ei täyty, mutta tokihan on nykyisenkin työnantajan työsuojelun vastuun piirissä, eli siis se työ ei saa olla kohtuuttoman kuormittavaa ja työympäristö ei saa olla psykososiaalisesti terveyttä vaarantava, mutta ne rajavedot ei tietenkään yhtä absoluuttisia kuin vaikkapa jonkun lyijypitoisuuden tai jonkun muun vastaavan perinteisen altisteen osalta. Mutta sitten se kytky korvattavuuteen, se on se hankala asia, joka vaatii nimenomaan myös sitä poliittista päätöksentekoa, joka ei ole pelkästään lääketieteellinen kysymys tai työsuojelullinen kysymys.